sitten teen taas Groviosa 3. Mä sain nyt näköjään, mä sain joltain fanilta mä sain Bovin. En oo fani kuin naapuri. No niin sama. En mä saa sitä. Kaveri lagee, koska se ei pääse tuossa vieressä. Mun kaveri lagee tuossa vieressä, koska se ei pääse sen kaverin kanssa Agarioon. Joo. Mä painan sitä pohjaksi, mutta sit se antaa mulle vaan kysyä. Mikä mun frame rate on? Mä tiedän aivan sama. No niin, nyt siinä on. Mä voin pari kertaa zoomasin tätä sivustoa. Mitä? Miten se vielä 20? Mitä ihmettä, hei nyt ihan oikeesti. Joo, mä tiedän. Sitten mä tein nyt tällaisen uuden jutun tänne. Mä näytän teille. No täältä ensinnäkin pääsee tonne Einon maahan. Venakko. Näin. Täällä on joku toinen. Sitten tästä pääsee Viggersiin eli mun maahan. Sitten tästä pääsee Splieffiin. Tämä on se juttu, minkä mä haluaisin näyttää teille. Tuolla on vähän itemeitä. Oho, tuli pieni. Jos tuutte tänne tällaisen niinku Vigger, siis siinä on vihreällä tekstillä Spleef, eli Spleef. Niin sitten menette sinne, niin sitten sieltä pääsette tonne. Ja siellä mä sitten odotan. Venä, mä käyn nyt laittaa sinne yhden nopean jutun. Play Aguest vaan. Joten nähdään ihan kohta. Noniin. Mä ostin täällä 200 seedpackia. Täällä ei ole mitään kauhean hyviä seedejä, mutta täällä on jotain seedejä, mitä mä tarvitsin kyllä. Oota, missä se on? No näitä mä ainakin tarvitsin. Siinä kokki, noin. Sitten Venaa. Siis tässä Tai Venat kaas. Missä se on? Joinia. Siitä hyvä. Join. No, nyt siinä on. No, mä käyn tuolla mun kaverin maasta. Mä en tiedä mitä se radettaa. Play a good. No niin, siellä on nyt tosiaan joku mulkku on mennyt rikkoa tuon mun VIP-roomiin, so. Joo, no mä lopetan puhelun. Monen teidän sakkeo? Niin saketsi. Joten mä tein sinne mun VIP-roomiin tällaisen parkourin, köyhän parkourin. Koska mä en jaksa tehdä semmoista rikasta, mä tein köyhän. Niin. Ei. Niin muuten. Ootakas. Palaamme ihan pian. No niin, ja nyt jatketaan. Mä kysyin mun kaverilta yhden jutun. Mutta ei onnistunut. Niin, nyt jatketaan. Siinä on vähän pimpalpampereita. Tää on trolli, koska jos tonne ylös menee, sieltä ei pääse muuten pois. Mutta kun näin. Ei päästä mut pois! Oikeastaan ei muutenkaan pääse pois. Mä oon jumistas. Mitä riippamatta. Oh my love. Missä Sakke? Mä en oo vielä löytänyt sitä. Sitten Spleefiin itse asiassa. Menotkaas. Hyvä, tää Symmetry on nyt valmis. Mä tarviin vaan se. Sitten mä laitan tähän, että nyt tää on closed. No, eli nyt tänne ei nyt pääse. No. Voisitko ottaa iskeys nää jumpat kädet? Nyt vois käydä, koska täällä on tämmönen leele. Sieltä pääsee tänne. Täällä on tää on vähän niinku zombitesti. Ei ole vapaampana tällä hetkellä. Mä uskoisin, että sä pystyt tekemään sen hyvin. Tarvii vähän voimaa enemmän. Sitten kattokas, mä teen tästä itse asiassa teen trapin, mutta jos ootte fiksuja, niin älkää menkö tänne. Katso tästä mä laitan, että not open for public. Sitten tosi pahasti, jos... Eli tuutko testaamaan mun PvP? en VR. Ei PvP, kun kasino. Mene siihen. Ja valmis.
Mulla ei näy edes, kun tässä on niin paljon tekstiä. Käsi ei toimi. Mitäs tässä nyt sitten? Käydään tästä kaverin, niin, mikä se oli? Jassi. Kasino. Mikä toi vihreä blokki on? Tässä 3 Mikä mäppi toi on? Se on semmonen, mikä sun tanssaa, että mulla ei oo oikeesti. Se on... Hei oota, tuu Vigge. Tai oota, mä tuun sun maahan, niin tullaan frendeiksi. Sorry. Oota. Tosi rentoa tässä. Tuu sun mappiin ja tullaan frendeiksi. Ei saa tiputtaa kättä eikä saa olla liian nopea sen kanssa. Käteen voi. Niin missä se odottaa? Tällä alhaalla. Ja ihan alhaalla. Seuraa mua, tuu tää. Eiku anna... Ai, mä en pääs. Hei, tullaan frendi. Tullaan frendiksi. Tuli frendi. Niin nyt mä pullaan sut. Tuu tänne. Oven päälle. Nyt. Tipu. Sitten. Tuu Mikä tänne. glitchi toi? Seuraa tänne. Täältä. Mene tästä. Tää on ihan vielä Missä se nyt on? Tää menet sinne suuntaan. Tää on keskeeräinen. Et katso, et älkää ihmetelkö. Mä just äsken hommasin mun isoille kaverit. Eli, tiedätkö mitä? Tuttu se on. Mikä toi on? Rade. Lopetat sä. En. Mä haluan tietää, mitä sä annat mulle radessa. Ei hitaasti viimein. Mulkku. Mä otan sut tädit pois. No uuku. Mut jos sä bännäät mut, niin sä et voi enää ottaa mua sinne takaisin. Oi niin, mun pitää lähteä pois maasta. Noniin. Minä nyt mä testaan, jos mä pääsen sinne. Odottakaa. Taas tulee pikku pausi.